kaikille, tässä videossa tarkoituksena olisi, että mä rakennan XP-farmin mun hardcore-maailmassa, koska nämä mun armorit on aika rikki. Ja mä myös kyllä haluan paremmat enchantit mun toolseihin. Eli aloitetaan vaan suoraan sillä, että aloitetaan keräämään matskut siihen. Joo, ihan aikana mä tarviin 20,5 stackia cobblestonea, eli mennään sitten varmaan vaan mainaamaan sen verran cobblestonea. Me ollaan kerätty nämä kaikki cobblestonet, niin kerätään nyt seuraavaksi vaikka noi leavesit, mitä tähän farmiin tullaan tarviimaan. Eli otetaan nyt tämmönen materiaaleja hankkimismontake. Sitten seuraavaksi tarvittaisiin 2 stackia karpetteja. Joo, noiden kanssa kyllä voi kestää hetki. Joten mä arvostaisin erittäin paljon, jos sä painaisit tilauspainiketta. Se auttaa mua erittäin paljon ja se on täysin ilmasta. Okei, nyt mä oon kerännyt kaikki nämä karpetit. Ja sitten mä samalla hankin myös hevosen. Ja joo. Ja nyt me ollaan täällä Strongholdissa ja nyt me mennään tonne Endiin rakentaa sitä XP-farmia. Joten joo. Aloitetaan rakennus timelapse. Joo, nyt me voidaan aloittaa se rakennus timelapse.
Joo, mä sain nyt tonne Endermite, joka tarkoittaa sitä, että farmin pitäisi alkaa toimimaan. Ja siltä se kyllä ihan vaikuttaa, että tää alkoi toimimaan aika hyvin. Joten kyllä tästä ihan hyviä expaa tulee kyllä, että moikka, moi.